No niin, huomenta. Kyllä vähin käy ennen kuin loppuu nämäkin helmikuiset viikonloput ja jänisjahtiin nyt taas ollaan menossa. Ei sillä, kyllä pian vaihtuu maaliskuun ja sitten lähtee pilikkihommat käyntiin. Niin kyllähän tässä on käytökin jo, mutta kyllä vielä löytyy intoa. Ainakin siitä päätellen, että eilen tai viime yönä heräsin monta kertaa siihen, että mä olin jänismettällä ja jänis tulee siihen lähelle ja mä ammun sitä, mutta kuuluu vaan aina klik, klik. Minä vaihan patruunoita ja ei onnistu. Sitten se uni loppuu siihen ja mä herään hikisenä. Että kyllä jotenkin uni on mennyt tämä touhu, että pitää varmaan pitää taukoa kohta aiheesta. Mutta nyt lähdetään samaan paikkaan jänisjahtiin ja Esa koirien kanssa siellä. Ja muista passimiehistä nyt ei ihan tarkkaan tiedä, kun Erkki laittaa niin kryptisiä viestejä, että onko lähdössä vai ei. Katsotaan nyt tuliko vai eikö tullut. Viime reissu menikin mukavasti. Rusakko, se on syöty. Malla teki erittäin hyvää rusakko-kastiketta siitä ja sitä minä koko viikon söin sitten. Ja Tuulipukko Timo ei lähde mukaan, tai lähtisi muuten, mutta kun on flunssassa ja se koittaa parannella, sivuo kuumaa omenamehua, niin ei päässyt tänään tulemaan sitten mukaan, mutta ennen vaan Timolle, Tuulipukko Timolle, TPT:lle, TPT, Timo, Tuulipukko Timo, TPT, joo. TPT:lle sinne vaan paranemisia, sitten mukaan taas ensi viikonloppuna. Se onkin sitten viimeinen viikon päästä. Nyt on toiseksi viimeinen. Joku ehdotti, että jos mä niin kuin en puhuisi ollenkaan siellä passissa mitään. No sitten joku toinen ehdotti, että sittenhän kyllä, tai sanoi, että sittenhän on tosi tylsää, jos kaikki videot olisi mitä ollut, niin jos mä olisin puhunut mitään, ei niitä olisi tullut ollenkaan. Ei kukaan saanut mitään. Mä ajattelin painattaa, jos on paidan, missä lukee, että ei tullut meidän passiin. Tai toinen, että no niin, viereinen passi sai. Kuka ostaa? On niin liukasta, että tekisi mieli kaatua. No niin, nyt ollaan valmiita. On tää käsittämätöntä. Missä Esa on? 8 piti lähteä ja kello on 7.46. Katsohan, niin ei tuli sellainen järvi, mikä... Siellä on makkaranpaistopaikka sitten. No niin, tuu pois sieltä. Ei me. No niin, ei ehditty edes autosta pihalle, kun lipa löysi jo ajettavaa. Se on toki nyt koeajolla vaan, että ei se ole vielä päättänyt, että hankkiiko se sitä, mutta mennään me tuohon suuntaan katsomaan, että miten se koeajo etenee. Nyt on kyllä semmoinen keli, että hiljaa täällä ei pysty kulkemaan ja eikä pysty hiljaa olemaankaan. Mutta jänisiä. Koira pääsee ihan hangella. Että... Haastava keli koiralle. Hyvin se lähti käyntiin. Nyt katsotaan, että mistä löytyy uudestaan. Koira palasi tähän lähtöpaikalle. Että koeajo ei mennyt nappiin. Ei tykännyt tuosta. Joo. Tuosta noin. Tuonne. Kato, tossa. Kyllä se ei paljon jälkiä setä tähän. Niin kuin tässäkin nämä on. Nämä on vanhoja. Toisen jätti nykkimättä ja ehditti tuottaa. Mitä kuule nyt tehdään? Kerros nyt mitä me tehdään kuule. Tai no mehän ei tehdä, mutta ootellaan. Mutta mitä sinä teet? Mikä sulla veisi sellainen paikka? Jaha.
Eikö löytynyt mitään? Tai löyty, mutta nyt on vaikeeta. Hyvin se meni tähän asti. Mitä sitten keksittäisiin seuraavaksi? Mikäs täällä on ollessa, kun aurinko paistaa? Ja... Eikä tämä eroa millään tavalla muutenkaan mun reissusta, että ei pääse kuitenkaan ampumaan. Niin on, kyllä. Tämä olisi hyvä, kun olisi ajut. Oikein kunnolla. Tässä on retkituoli, että voisi istua tässä ja niin ottaa on. Aurinkoa samalla. Niin on, kyllä. Mutta ei tähän tuule. Niin, tässä on mukava olla. Rilli tuohon ja niin. Aurinkotuolit. Ja... Tai lämmintä omenamehua. Eikö ollut sielläkään? Eikö meinaa? Menekö hukkahan mukaan? Menikö? No joo, nyt on haastavaa keliä ja kyllä se nipa tuolla ajoi pienen matkaa aina, ja, mutta kyllä se jänis oli tällä kertaa vissiin nyt tässä. Tämä jänis oli just semmoinen vähän vaikea, mutta ei saa lähti hakemaan nyt nipan kanssa tuolta sitten seuraavaa jänistä. Tämä on se koeajo ja katsotaan, jos sitten se ostettaisiin. Mutta mun tehtävä on laittaa nyt tulet. Mulla oli jäänyt vielä näitä, oltiin siellä Ismete-pilkkireissulla, niin näitä hyviä sytykkeitä tänne. Isi Eero oli laittanut matkaa näitä, että poika se leviää metästysreissuilla. Niin. Yhtään kertaa ei osu samaan kohtaan. Se on vähän niin kuin meikäläinen ampuu, niin ei koskaan osu samaan kohtaan kahta kertaa. Oi saatana! Melkein kaatusin. Voisi tehdä sitä vaikka biisin, että... Mä melkein kaaduin, kun istuin mun tuolille. Ei sitä varmaan hittiä tulisi. Viimeisiä reissuja nämä nyt on tänä vuonna, että... Ihan hyvin on saldo ollut, että yksi rusakko juontajalle ja TPT:lle kolme kaudista ja mettäjänis. Minä olen käynyt 5 kertaa jänisjahdissa ja 3 kertaa kaudisjahdissa, eli 8 kertaa. Ja Timo on käynyt 1+1. Mutta hei, ei tässä masennuta kuulkaa, se on. Kyllä se kuivakausi tulee Timollekin tuulipuvussa vielä. Ja mulle tulee vielä se vahva kausi joskus. Metsästyskausi on ollut kyllä ihan passeli, että sorsallakin sai vähän, napaan tähän näitä. Jos en palaa, niin laitan tähän ehdotuksia sorsajahtista. Siellä tuli tulosta, se oli hyvä reissu. Sitten oli teerijahtia. Siinä on oikein semmoinen 6 osan sarja siitä, kuinka masentavaa ja ihanaa se on olla teerijahdissa. Ja sitten syksyllä oli pieni tauko siinä ja sitten lähdettiin näihin kirjolohen pilkkihommiin. Siellä tuli hyvä, saatiin kirjolohia. Sitten käytiin ismettäjäkin kokeilemassa. Sinne mennään ne vielä maaliskuussa sitten uudestaan. Ja sitten käytiin ne kaurisjahti, siitä on se 3 videon sarja ja sitten tämä jänissarja jatkuu vielä. Viikonloppunahan oli hyvä, juontajakin pääsi ampumaan rusako, mikä meni aivan oppikirjan mukaisesti. 6 osaa saatiin purkkiin jänisjahdeista. Ja kyllä se hyvä kausi oli. Vielähän voisi lähteä kyllä kettuakin pillittämään. Mutta se voi olla kyllä haastavaa nimittäin, kun siellähän pitäisi olla tosi hiljaa sitten. Seuraavalle videolle saadaankin sitten vähän uutta, parempaa kuvaa, kun tilasin tuohon kuvauskalustoon, niin lisänä GoPro 6 Blackin. Jos vähän saataisiin syvyyttä tuohon kuvaan vielä, niin pitäisi alkaa kuulkaa suunnittelemaan sitten ensi kaudelle, niin pitäisi rakentaa kyttikoppi. Semmoinen, minkä voisi laittaa sinne kevyt versio, minkä voisi rakentaa peräkärryn päälle ja sitten sen voisi nostaa siitä ja jättää siihen. Ja jos on hyviä ideoita kyttikopin rakentamisesta tai linkkejä, niin pistäkääpä kommenttia.
rakennetaan semmoinen kesällä, saadaan siitä vähän, tehdään semmoinen videosarja kyttikopin rakentamisesta. Nyt puuttuu vaan piirustukset ja motivaatio. Että jos siitä vähän linkkiä laittaisi, niin saadaan kesälle kanssa toimintaa. Päästään syksyllä kyttäämään. Siellä taas kommentoitiin Facebookissa pari valjakko, okei, tutkapari Timo ja Paul, että joo, että ei ole Timo mukana, niin juontajakin saattaa saada ampua. Ja siellä on niin hurahtanut hattuun nyt tuo touhu, että Paulukin on kyllä kommentoinut vaikka ja mitä, mutta ei tuu mukaan. Monta kertaa on pyytänyt. Kyllä mä tulen tänne, sain tehtyä. Se onnistuu. Muu ei sitten onnistukaan. Makkaraakin joukossa ollenkaan. Mulla on vaan yksi makkara mukana. Ei tarvitsekaan. Ei tarvitsekaan. Mä käyn hakemaan sitä. Meidän pitää jakaa se. Ei pitää viittää. Kyllä me kuule tasataan ne. Ei lopi. Minä loukkaan, jos ei tasata. Ei viitti tasata. Kyllä. Mä tein tikutkin meille molemmille. Siinä on. Sano, käyhäks mennyt tämän touhun? Ei, mulla on syöty kaikki makkarat jo. Niin, tämän kauden makkarat. Tämän kauden, joo. Niin mukavaa kuin nuotiolla ollakin, mutta se näyttää paljon paremmalta videolla, mutta täällä on ihan hirveetä olla, kun tuo savu on koko ajan silmissä. Ah. Mukavinta puuhaa kuitenkin, eväitten syöminen. Muistakaa nyt aina, että tärkeintä jahdissa on eväitten syöminen ja nuotiolla oleminen. Se on monesti noissa yhteisjahdeissa ja muualla, niin se on liian lyhyt se aika, kun ollaan nuotiolla. Tässä ehdottomasti niin kuin, tässä on ne sääntö oikein, että jos 6 tuntia on mettällä, niin vähintään niin kuin 2 tuntia pitäisi olla. Semmoinen kolmannes jahtiajasta niin pitäisi siis tuo nuotiolla. Ja mielellään yksin ja hiljaa. Tai ei tätä hiljaa olla, mutta ainakin yksin. Jokainen tekee oman nuotion tarpeeksi etäälle toisistaan ja istuu siellä yksi. Silloin se niinku olisi kaikkein parasta. Sitten voi somettaa toisille. Että mites sun nuotiolla menee? No niin, sitten kokeillaan vielä täältä löytyykö mitään syönnin jälkeen ennen kotiin lähtöä. Viimeinen kokeilu. No joo, Esa on nyt tuolla Nipan kanssa kattelemassa vielä, että sattuisiko löytymään niin, että saataisiin sitä ajoa vielä tälle päivälle käyntiin ja mä pääsisin ampumaan se tuohon noin. Nyt ei kyllä toiveet ole kovin korkealla ollut, niin haastava tuo aamupäivä tossa, että voi olla, että nyt jää kuulkaa luu käteen. No. Eihän se mikään uutinen ole, että tässä kävisi näin, mutta on ollut kyllä hieno aamupäivä. Että kyllä varmaan päästiin tunnelmaan kaikki tässä, minkä muista meininkiä tämä oli. Mitäköhän sitä oikein taas tekee sitten, kun tämä loppuu. Nyt tulee S-etukoponki puhelimeen. Mä toivon, että siellä olisi se pizzatarjous taas. Se on hyvä. Saa 2 pizzaa yhden hinnalla. Ei, keittolounas 4,90. No, kyllä sekin käy, mutta mä haluaisin pizzakupongin. Täällä on huono internetyhteys. Tää on todella huono passipaikka. Ei pysty somettamaan. Nyt vaan venttaillaan. Kuvataan lentokoneita välillä. Siellä menee joku kohti lämpöisiä kelejä. Varmaan hetken päästä istuu jossakin altaalla ja ottaa siellä pina coladaa. No se on kyllä ihan hirveetä, mutta omena mehu. Sitä mä ottaisin altaalla ainakin, jäillä. Tääpä lähtee muuten kotia tilata matka johonkin Kreikkaan. Voikohan Kreikassa metästää mitään? Ainakin pupuja siellä on, kaneja. Ottaa ensi kerralla lomareissulle haulikon mukaan ja lähtee metälle siellä. Sitähän äsken hyvä video. Tai kalalle. Se ainakin onnistuu. Mennään Kreikkaan ja varataan semmonen kalastuspäivä sieltä. Niin mä teen.
Eihän täällä jaksa pitää istua välillä. Ah. Herättäkää sitten, kun on ajo käynnissä. Se on täältä, kun kattelee maailmaa, niin tää on ihan erinäköinen. Jos joku näkisi, niin mitähän se ajattelisi, että mitä helvettiä tuo touhuu. Tästäkin voisi tehdä biisi. Se voisi mennä sillä tavalla, että mä melkein nukahdin, kun makasin passissa. Ei tuolla sävelellä kyllä voi tulla hittiä. Ei se toimi. Se oli kivaa niin kauan kuin sitä kesti. Mutta kyllä me päätämme nyt tämän jahtipäivän tähän, että oli vähän tämmönen rauhallisempi jahtipäivä ja päästiin syömään eväät ja lepäilemäänkin oikein kunnolla tässä. Mutta nyt jäämme odottamaan sitten ensi viikon yhteisjahtia ja se on sitten mahtava. Se on oikein kunnon finaali.